Ja moro. Mä tein nyt tänään niinku koulussa mä kerroinkin osalle, että mä tein tämmönen tulisen haasteen. Tää on todella tulinen haaste. Vaikka tässä vaan kahta mutta nauttikaa silti kun mä kuolen. Mulla on tällaista habanero juttua tässä. Sitten mulla on tällaista tää on tosi tulista tää sriracha. Ja niitä mä nyt laitan sitten tonne. Hyi hitto, tää haisee. Yök! Mä otin nyt kaakao tohon ihan poimisteeksi. Hop, ei hitto. Nää kaatu. Oli nyt valmutta. Noniin. Tästä lähtee. Tää on 23 tilan spessu. Tästä tää lähtee. 3, 2, 1. Oh. Mm. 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 Tää on todella tulissa. Noniin. Niin selvittiin. Ja noin. Mä nyt laitan tähän 15 tykkäystä, jos saadaan. Niin mä oon ihan done. Mä oon done. Kiitos kun katsoitte, jos katsoitte. Ja me nähdään joskus tulevaisuudessa. Se olisi heipä hei.